Onko siellä ketään? Tule nyt sisään. Kop, kop, kop. Onko siellä ketään? Ketään. Voisitko vastata? Sanokaa nyt jotain, sanokaa vaikka hei. Kaikki yhteen äänen. Hei! Hei! Juuri noin. Selvä, minä tulen sisään. Voiko se Johanna saa kaiken sotkea täällä? Katsokaa nyt. Kaikki on ihan sotkuissansa. Sain laittamassa ensinnäkin valot päälle. Noin. Hui herran testat. Onpa täällä sotkuista. Minun pitää alkaa siivota. Yöpaita. Hop. 2 koiraa. Nekin ovat pehmoneita, kuuluvat tuonne. Taas 1 yöpaita. Mistä niitä yöpaitoja oikein tippuu? Näin. Sitten on joku ihmeen peltijuttu. Minnekähän tämä pitää laittaa? No, laitetaan se tuonne, kun siellä ei ole mitään. Tuota mattoakin pitää vähän siirtää. Noin. Nyt se on hyvä. Tässä on vaikka yöpaita, yöhousut. Ja laitetaan tänne kaappiin. No aina kuuluukin laittaa. Sitten laitetaan ovi kiinni. Kiinni. No nyt se meni kiinni. Sitten meni joululaivane. Mitä se täällä lojuu? Sen pitäisi olla jossain säilössä. Laitetaan se vaikka tähän oveen roikkumaan. Noin. Mulla on joku ihmeen laturikin. Sekin pitäisi laittaa tuonne. Noin. Taas mitäs? Ei taas lipsaa saa syödä, kun on nyt sunnuntai. No mutta maistetaan mätöt nyt vähän. Onpa hyviä. Doris, seis, ei saa. Pitää olla vähän jouluhenkeä ja odottaa, että jouluna vasta saa syödä. Avataan vähän verhoja. Noin, nyt tuli valoakin. Mitä pyyhettä se tekee? Ei mitään pyyhettä se tässä pitää. Sehän on ikkunaa. Jätän tämäkin tänne. Sitten enää sänky. Nämä pitää pedata. Ja sitten on valmista. Sitten voin puhua noille minun kavereilleni tuolla. No niin. Näyttääpäs hyvältä. Nyt minun pitää vain enää mikä tuo pilkki, jossa tuossa nyt on? Kun tässä yhtäkkiä tuli siihen. Olen ihan hengästynyt jo tässä siivouksessa. Voitteko vähän auttaa minua? Sanokaa yhteen ääneen. Me autamme sinua 3 kertaa. Niin autatte minua. Aloitetaan. Nyt. Me autamme sinua. Me autamme sinua. Me autamme sinua. Niin, katsotaan mitä tapahtui. Se toimi. Voi kiitos katsojat. Te olette niin ihania kun autatte minua. Hyvää joulun odotusta. Heippa!